Sanoin, että me ollaan vielä livessä. Me ollaan livessä. Me ollaan livessä. Tervetuloa takaisin Live Gamersin E3 studioon. Ei usko, että se on vartti yli 2 jo. Ai ei vai? Kuuntelepa meitä nyt hetki. Oliko siinä niinku oikeesti Ubisoft vai? Joo. Sä missasit. Oli oikeastaan aika... Oliko siinä mitään? Oli. Aivan helvetinmoinen setti. Ghost Recon. Kohta kuulet tästä loppusetin. Hullu ja huono. Aina kerrottu vähän. Mitäs me Piru? Hyvä tunnet oli. Toi vaattaa lepiä välillä. Joo, eli siis siinä nähtiin Ubisoftin pressi. Ainakin oli hauska pressi heti alusta alkaen. Kuuluu ihan lopussakin olla. Pitkästä aikaa Hullujen huone. Pitkästä aikaa vähän naurattikin jo, mutta en tiedä onko se sitä väsymys. Mut siis pressi alkoi South Parkilla. Jes! Hieno. Mä tykkäsin ykkösestä. Peki Austang. Kuka muu myöntää pelanneensa South Parkin? Olisiko Ilja vuoro mennä seuraavaksi nukkumaan? Joo, sori. Mä en näe mitään. No niin. Äsken oli niin hauskaa, nyt se itkee. Kun mäkään näe mitään. Joo. No niin. Joo, niin. Joo. Mut sit South Parkia, onko meidän mikkipää on? Oho. South Parkin jälkeen, niin Siihen suuntaan. itte iski ainakin toi seuraavaksi tullut For Honor. Fine. Miekko ja harnisko ja Joo. neljän pelaajan tiimipeliä, mut Kuinka pitkä se riittää? niin, jätti vähän kysymysmerkkejäkin. Itse asiassa me vähän kaivettiin tosta tietoa, että siellä oli kaiken näköisiä pelimuotoja, että mitä nopeasti kerkesi äkkiä lukea tuossa vähän niinku tommosta niinku, että pitää puolustaa tiettyä aluetta ja tämmöstä, mut ei tos paljon kerännyt muuten googlailee sitä. Et. Mikä peli kyseessä? For Honor. Aina mikä siitä ei puuttuu henkilökohtaisesti on se lohijärme. Ehkä se DLC:n tulee. DLC voi olla, loikärme. joo. Sitten sen jälkeen tuli itse asiassa DLCtä. The Crew, Wild Runia. Herättääkö se Crewn uudelleen? Itse se vähän lopahti tarinan jälkeen oikeastaan se peli. Tuoks toi nyt sitten niin paljon siihen uutta? En osaa sanoa yhtään. En oo pelannut sitä. En oo koskenutkaan Crewhun. Mut sit tuli niinku oikeastaan lehdistötilaisuuden ensimmäinen tippuminen, kun oli tulta turvasta syöksevä yksarvinen, jolla ratsasti kissa. Kyllä. Ja se ei liittynyt niinku mitenkään muuta, että se oli Trial Fusion. Have some level max. Kyllä, DLC Trials Fusioni varmaan aika eeppistä menoa tiedossa. Joo, siis vedetäänkö siellä niitä Trajan-ratoja yksarvisella? Todennäköisesti. joo. No Luonnollisesti. Kuulostaako sun mielestä nyt jotenkin Eikö se ole ihan normaali? Se on ihan kiva vetää siellä klopoti ja vähän voltteja. Kyllä oli muuten hyvin tehty trailerikin, niin kuin ensin vaikutti ihan eri peliltä, että nyt on jotain uutta luvassa. Joo, katsottiin, että nyt tulee joku makee peli. Älytön setti. No, kyllä se aika älytön olikin loppujen No, lopuksi. mutta siis kiinnitti huomiota Kyllä. ainakin. Ja no sit mentiinkin Divisioniin jo. Ei, kuume nousee, ainakin itellä. Ihan näytti siltä, että varmaan porukassa tosi hieno peli. Yksinен uskaltaisi lähteä kokeilemaankaan sitä randomien kanssa, että siellä tulee varmaan nopeasti. teidänkään kanssa. No niin, no riippuu kyllä. Siis hyvässä porukassa. Hyvässä porukassa kun lähtee, niin voi olla kyllä pirun hyvä setti. Ehkä se olisi mihin se luottaakin vähän. Niin, että kannattaa, jos sen hankkii ja lähtee pelaamaan, niin kannattaa ottaa kyllä kavereiden kotiosoitteet tietoa, että voi mennä vähän koputtelemaan oven taakse, kun se yhtäkkiä ampuukin niskaa siinä loppuvaiheessa. Se, missä mun luutti? Anna tänne. Joo, siis sehän näytti hyvältä. Joo. Ja, niin kuin mielenkiintoiselta toi PvP-muotokin tuossa noin, et ei sitä, en mä kyllä ainakaan minkään randomienkaan lähde sinne. Käy just niinku
videossa oli Niin. vähän niinku lavastettu tilannekin. Annettiinko sille julkaisupäivä? Sieltä Eikö se ollut? Joo, Maaliskuulla joo, mutta joo, 8. maalis 8. No. vähän pessimistä ehkä odottaa, että ne pystyy vielä puskemaan sitä pidemmälle. Ja lupasivat betaa alkuvuodesta. Joo. Kyllä ne kerkee vielä siirtää sitä. No hätä. Ja sit siinä välissä tuli Anno. Marraskuun 3. julkaisu. Kaupunkisimulaattori. Ja beta tulee vielä myöhemmin tänä vuonna kanssa ennen julkaisua. Kovasti betoja ainakin tarjoillaan nyt E3. Joo. Pelaajat testaa. Kyllä. Ja sit tuli se hetki. Kohokohta. Sit tuli kyllä niinku ihan paras hetki tässä koko lehdistötilaisuudessa. Eli Just Dance. Kuultiin kun Ile laulaa. Kyllä, itse asiassa Twitterissä on pieni videopoika, niin kun Ile tuossa vähän teki töitä. Mutta joo, siitä ei se enempää. Ja sitten päästiin sitten näihin niinku odotettuihin divisioonin lisäksi, eli Rainbow. Joo. Rainbow Siegeä ja Terro Huntti. siitä näytettiin sitten vähän terrohunttia, joo. Oli ihan mielenkiintoinen alkuun, näytti vähän että onko tuo AI mihinkään kehittynyt siitä, mutta sitten kun ne sai sen pommin purkuun, niin kyllä niitä alkoi tulla joka ovesta siinä vaiheessa ja seinän läpi. Että varmaan aika hektistä menoa loppujen lopuksi. Joo, kyllä mä siitä odotan paljon, jos kerran kaikki on tuhoutuvaa materiaalia periaatteessa, mitä sun ympärillä on, niin kyllä siitä mielenkiintoinen tulee. Jopa, siis kuitenkin nyt ei oli vaan terrohantteja, mutta Niin, mitä sit monipelissä? niinpä. Et voi luottaa niinku oikeastaan mihinkään, mitä siellä takana on. Niitä ottaa just sitä, niinku sitä reagointia niissä peleissä, että se ei tule se kaavamaiseksi, se tietää, hei nyt ne tulee tosta Niin, kulma että se takaa. voi tulla mistä vaan, sit se pitää reagoida joukkueena siihen ja selvitä siitä, niin sitä ottaa ehkä eniten. On varmaan ihan mielenkiintoista, jos tuohonkin saadaan jonkinlainen klaanitoiminta pyörimään ympärille. Että Ei täällä olla väsyneitä vielä, meillä on vielä Meillä on pitkä vielä edessä. Sonicin pressi tässä. Niin, mutta sielläkin näytti ihan lupaavalta. Joo, ja siihenkin sitten ilmoiteltiin beta syyskuun 24. päivä, oliko merkannut oikein? Kyllä, muistaakseni näin on. Oliko se PC ja beta? Mä muistin, että se oli alfa. Mutta voin olla ihan täysin väärässäkin tosta. Niin, Jate sanoi, että PC Betasta löytyisi video, mutta oliko se beta vai oliko se alfa vielä? Mä muistin, että se oli vasta alfa, mutta voin olla ihan täysin väärässä tossa. Ja EA-pressi oli niin huono kuin väitetään, kyllä. Kyllä se oli. Kyllä. Se oli heikko, joo. Twitch Itse ei asiassa, kestänyt niin, sitä. niin, kun ei Twitchi kestänyt ja hajotti meidänkin striimit. Mutta eikö viime vuonnakin ollut ihan älyttömän heikkoa? Joo, EA-alan toi ehkä ei niin heikkona kuin tänä vuonna, mutta kuitenkin oli. Se on pyyhitty muistista pois. No ei sitä kukaan muista enää. Mut sit siinä Rainbow jälkeen tuli oikeastaan ihan hauskan näköinen autopeli. Trackmania. joo. Kyllä mä ainakin sytyin silleen. Ihan erilainen ja taas vähän kivasti överiksi vedetty. Se oli vedetty aika lailla överiksi. Mut semmonen kiva. Välillä ajetaan vähän väärinpäin ja sivuttaa ja poikittaa ja ties miten päin. Ja sit se makee se Niin se rataluontisysteemi. ratageneraattori Niin. oikeastaan, että ihan randomista heittää radan pystyyn, että siinä on vähän mielenkiintoista asetelmat, ettei pystykään opettelemaan ratoja ulkoa. Siihen olisi hauska vetää just joku skaba tai Joo. turnaus tai joku tämmönen. Sä et voi edes tietää minkälainen se seuraava rata on. Nimenomaan. Ja sitten Trackmanian jälkeen mentiinkin sitten Assassin's Creediin ja Syndicateen, mutta eipä saatu oikein pelikuva, gameplay. Saatiin CGI-traileri taas vaihteeksi. Maria varmaan siitä innoissaan. No joo, se näytti hyvältä, vaikka se olikin tommonen, mikä se on tää Cinema-traileri. Niin, no niin. Niin, no siis vaikka se oli tommonen hieno traileri, niin kyllä se nyt mun mielestä avasi vähän lisää sitä meininkiä jotenkuten. Nyt varmaan aika lailla tuttua Assassin's Creedia odotettavissa siitäkin. Ainakin itse nyt Unityn päässyt korkkaamaan tuossa vähän aikaa sitten. Ja Niin, odotin itse asiassa sen verran, että sieltä saatiin ne suuremmat bugit korjattua vissiin. Että se on ainakin itsellä toiminut hyvin ja näyttänyt pirun hyvältä se peli. Että
eikä Joo. Syndicateista saada sama laatu. Niin. Joo, ja näkihän tuosta videosta nyt onhan siitä tullut jo aikaisemmin niistä lisähärpäkkeistä, mikä auttaa vähän sitä kiipeämistäkin, että sulla on se rouppi tavallaan. Ja... Onhan toi mun mielestä kehittynyt tosi paljon eteenpäin tuo Assassin's Creed, ettei... Niin. Saas nää. Mä olisin halunnut silti nähdä sitä gameplaytä. Meidän trailer-kollaisista löytyy gameplaytä. Kävisit siellä. En oo kerennyt. Ei tuolla livegamers.fi, se on se meidän uusi sivusto. Offline Gamers. Ai niin, joo, se on. Niin, saat sen. Ja sit Ubisoft pamauttikin aikamoisen pommin tuohon loppuun. Joo, piti salassa koko ihan loppuun asti tonkin setin. Joo, avoimen maailma Ghost Recon Wildlands. Se oli, tässä arvuuteltiin jo monta eri peliä ja monta kertaa sanottiin Ghost Reconikin ja pyöriteltiin päätä, että ei tää voi olla. Just Cause ja Splinter Cell ja Kaikki käytiin läpi. Ja pumpattu Hitmanit. Ghost Recon sitten paljastui kuitenkin. Ja avoimen maailma. Niin, avoimen maailma. Niin. Ei ollut ihan mikään semmonen niin kuin Watch Dogs julkaisu tai julkistustasoinen semmonen wow, mutta tämä oli wow kyllä. Ei sitä voi välttyä, mutta Se on niin syvä vau. joo, se oli niinku ihan semmonen, mikä vaan Kevyt muistaa, wow. mutta tää oli tämmönen niinku Niin ja siinäkin, tosi siisti wow. siinäkin vaikka ei siitä nyt silleen hirveästi niinku mitä varsinaisesti kerrottu, vaan näytettiin vaan sitä videoa, mutta johtopäätöksiä voi vetää 4 tiimi. Eli 4 pelaaja kuppi. Joo. Aika bueno. Joo, oli erilaisia vaihtoehtoja, mitä suorittaa tehtävät. Näytti vissiin saman tehtävän 3 eri tyylistä. Joo, ja kartta näytti aika massiiviselta. Joo, näytti kyllä. Että... Se oli kyllä ihan hieno lopetus. Siis kaiken kaikkiaan tää Ubi-pressi oli hyvä. Oli kyllä tosi hyvä. Niinku Just Dancing kun unohtaa, niin voidaan puhua, että oli kyllä niinku laadultaan E3 niinku kärkipäässä. Ne oli ehkä tajunnut, että se ei välttämättä ansaitse ihan niinku puolen tunnin showta eikä usheria, mutta omassa mittapuussa niin järjestys muuttui kärkipäässä silleen, että mikkis Ubisoft Bethesda. Ubisoftilla oli tosi kova kattaus kyllä. Ja tää lopun Ghost Recon pelasti tosi paljon. Mä oon kyllä tosi skeptinen noihin Ubisoftin avoimen maailman peleihin. Ne on jotenkin... En mä tiedä, Crew, niin kuin mä tuossa sanoin just kun toi loppu, että onks The Crew ollut vähän niinku tommonen testikenttä tavallaan tuohon Ghost Reconille. Ja tekeekö Ubisoft muuta kuin avoimen maailman pelejä enää nykyään? Ei varmaan. Hieno show. Hieno show, kyllä. Ja Play9999 kysyi Twitchissä, että mihin asti jatketaan studioon. Nyt pidetään pieni paussi tossa, että saadaan taas tuuletettua tää kakan katku täältä. Joo, hiehaju ja... Joo, täällä on aika lämmin. Tässä varmaan joutuu jokaista vähän jollain rautakangella repiö irti tästä sohvastakin. Takarivi on ollut ihan hyvin heräikä. Ei täällä ole mitään. Joo, persuus pysyy niin kipeänä, että ei tässä voi nukata. Joo, ei se nyt oli toi... Ergonomia penkit täällä takana. Toi meidän suunniteltu tauko siinä EA-pressin jälkeen ei ole ihan toteutunut, kun tosiaan vähän systeemit hajos meilläkin. Pitäisikö vähän vielä palata siihen EA-aseen? Onko siellä mitään? Niin katsotaanko me Ei se... siinä ollut. Katsotaanko me se Ei EA-novelista? Urheilupelit ja Niin, alku ja loppu. Niin, alussa oli Mass Effectin julkistus. Niin. Joo, Mass Effect. Joo. Mäkin rupeen heti väsymys katoa, kun ajattelee edes Mass Effectia, mutta se oli vasta 2016. Joo, niin on. Se oli niinku semmonen... Ne just julkisti tuossa Ubin lopussa, että 2018. Sitten Ai jaa. Se oli mobiilipeli se uusi Mass Effect. Ronella ei niitä nyt vielä huumorin jatketaan. Siis... Tää kengäteintä ei oo. Mass Effect on semmonen... Mut kyllä se Star Wars se EA lopussa näytti ihan hienolta. Joo, Siis se oli makea. Se oli tosi hieno. Kyllä sitä nyt ihan vesikielellä odottaa. Nyt mä katsoin, että meillä on 139 000 katsojaa.
On. Joo, meillä on 139. Ja heti kun Rone lähti pois, niin nousi. Missä vaiheessa sä oot hommannut kitaran? Mä oon vähän ruskettunutkin samalla. Joo, pikkasen. Tota väriä. Sä oot siellä Mutta kato, sä jossain Espanjalla. Vessoon sä vieläkin pihaat naisia, kun sä oot noin kauan. Ei, mutta se on Jerikola. Tonainen. Katso mikä välimatka. Ei te ette tietenkään näe sitä. Että... Joo. Meillä pyörii tossa vielä jonkinnäköinen E3-striimi taustalla. Eihän meillä Varmaan EA on joku lätkäpeli tuolla. Eihän meillä katsonut Soittaa toi. kitarakaan ääneen. Kurkataan nyt, ettei täällä tapahtunut mitään. Ei Kyllä me ollaan ihan livessä vielä. Valitettavasti joo. Jani toivoo, että oltaisko me pudottu jo. Potkii täällä jatkojohtajan pois. Jaa. Päivirän Joo, se EA. Mut siis niinku, niin, siis pakko mua tarttua se EA:lta se, olihan se NHL 16 presentaatiokin todella huima, se 7 sekuntia nähtiin yksi Burnsin parta ja sitten eikö se siinä sanonut, että täysin uusi EA-SHL? Täysin uusi joo. Ennen näkemätön. Niin, ennen näkemätön, Onhan joo. noin EA-pressit on ollut nyt niinku muutama vuotta se jo niinku copy-paste edelliseltä vuodelta, et ei siellä niinku oikeastaan onko tullut mitään semmoista erikoisempaa. Niin, itse asiassa joo, siitä piti muuten siitä EA NBAsta. Niin, Joo, Siis sehän on niinku se tosi hienoja uusia ominaisuuksia, jotka on ollut 2K-koriksessa jo mitä? Varmaan 5 vuotta Niin. riittääkö se, että niinku... Ne on oivaltanut nyt, että se asia ytimeen. Mä löin tässä hyvin lähelle kämmentä takaraivasta läpi pikkuhiljaa kattelista NBA-live-presentaatiota. Pitäisikö meidän katsoa uudelleen se? Mä en ehkä kestä, mä voin ehkä muikuttaa tosta paremmin. Ei voi ymmärtää, että miten voi olla niin kaukana ja sitten pystyy hehkuttamaan pressissä 100 000 ihmisille, että tää on ihan uutta. Niitä on ihan uutta, pitää heittää oikeaan aikaan. Niin. Siinä ehkä vähän aliarvioidaan nyt pelaajia ja käyttäjiä. Joo. Ja sit Niino oli, hei, siinä oli se hieno naama-appi. Se varmasti toimii just sellainen kuin siinä. Mut kuka se äijä oli edelleenkin? Me googletettiin Mikä sitä. Se oli joku huuppiduuppi. No se oli huuppiduuppi, mutta Tietääkö chatissa kukaan? Se oli Hoop Dog, mutta Niin, Hoop Dog. kuka se on oikeesti? Miettikää, eka niillä Mistä on se tuli sinne? pele-futiksessa. Sitten on koriksessa. Tulee Hoop Dog, tulee Se Joe. kuvastaa niitten pelien laatuukin on ihan käytännössä. Et FIFA on niinku oikeesti ihan hyvä, otetaan pele mukaan. Otetaan koris, niin jumala ne saa joku huuppiduuppi kadottaa. Kukaan ei tiedä, kuka se on edes. Ja Huuppiduuppikin kävi kattoo vaan sitä naama-appia ja häipyi. Sitten lähti vähän masentuneena tässä. Niin. Voitko nyt jo? Puhelin teki sen 4 sekunnissa se naama siihen. Se oli aika hyvä. Olikos muuten pingossa se huono vitsi, koska siinä tuli, no se oli koko pressi. Niin, kyllä joo. Suoraan sanottuna kyllä. Et ei se. Niin ja sit taas Ubilta niin saatiin mitä haluttiin, eli sieltä Ranska-Englantiin jälleen kerran. Ei petä ikinä. Ja kirosanojakin saatiin Counteri meni saman tien. kuukauden edestä saatiin kuulla nekin. Et. Niin. No, mutta mä oon oikeesti tosi iloinen siitä, että mä en nähnyt Microsoftia, koska se oli teidän mielestä ehdottomasti kaikista paras. Ja nyt sit kun mä ajattelin, että eihän tästä tule yhtään mitään, Just Dance, pakko mennä nukkumaan. Niin sitten sanotte, että se on ollut ihan jäätävän hyvää sen jälkeen. Mä oon nähnyt hyvät E3-messut. Pelkästään EA on huono. Joo, se EA. Mä oon nähnyt just silleen. Hei, sä teet tosi hyvää ruokaa, kiitos siitä. Ei mitään. Ei Spesihän se tässä sanoo, Rone ei osu jälleen. Aina väärään aikaan nukkumassa. Tuli tässäkin meidän kisastudiossa huomattua kyllä, että ei ketään kiinnosta ne löpinät noissa presentaatioissa. Että... No siis eikö se semmoista turhaa jaarittelua, jos sä et esittelee peliä niin, että se on mitä puolet tunnin puhetta pidässä. Ja siis ne Trackmania jätkät veti hienosti. Ne tuli sanoa, että moi, me ollaan se ja no niin me pelaa. That's it. Tässä on tää. Sehän se pitää olla. Täältä näyttää sitten ne lähti tyylikkäästi pois, niin se oli, että no joo, tässä oli tää, että pelatkaa sitten kun pääsette ja muutamalla kielellä moikka. Mut se Rainbow Sixin näyttelijän
esittely oli ihan turhaa. Joo. Ihan turhaa. Mä en tiedä kuka Ei se se, oli. niin, siis Eikö se ei se ollut kuin sama pressi tossa, niinku, pidännyt. mikä tässä korissa se AV, niin siinä kyllä se, mikä se on se Kevin Spacey, Ja niin. sittenkin ne hehkutti ja kuka se oli se päätyyppi. Nyt varmaan kun tää joku mega kuuluisa näyttelijä tässäkin, totta kai se pitää esitellä ja ihmetellä se, että mä käytän tullut niinku tekee tämmöisen roolin tähän me peli, jee. Niin mikä se oli se ryhmän päällikkö. Siksi. Kuka se oli siis? Kuka? Siis- Se oli joku Kerro mikä sä, mistä sä puhut? Angela Bassett vai kuka se Mä oli? ymmärsin, että siellä oli joku Siis juttelu. joo, siinä siis kun niin siinä olikin, se- mutta- Puhuu jostain ihan muusta siinä joku Niin. 20 minuuttia. No ja- Siitä, että kuinka hienoa oli päästä tämän pelin Aha. Onko tää Rock Band vai Guitar Hero? joku Eli siis sen mä pääpari, oikeesti joku, en mä menettänytkään tiedä niin mitä. paljon. Vai siis missä se oli? Se on siinä Rainbow Sixin alkuun, mutta sitten kyllä ne näytti Semmoinen peliä tumma sen jälkeen. Nice. No ihan turhaa. Niin, nimenomaan. turhaa. Nyt vaan jäädään ottaa, koska Siikasta saadaan kunnon multiplayer-kuvaa. Siis 5v5 pelejä, kun sieltä taitaa suurin osa olla, vai onko se suurempiakin? 5 vastaan 5 se oli. Ja ei näyteltyä. Niin. Niin. No, eiköhän niitä tällä viikolla tipu niitäkin Joo, pikkuhiljaa niitä alkaa sieltä tippumaan. Että Ehkä vähän aikaa tuo Division jo pelottaa, kun se on ollut tommonen ikuisuusprojekti, että miten se... No mutta siis niin kuin mä sanoin, tässä on kuitenkin maaliskuun 8. päivää asti aikaa siirtää sitä julkaisupäivää. joo, parempi se on, että ne lykkää sitä, kuin että ne lyö sen keskeneräisen pihalle ja lyö 15 gigan päivityksen ensimmäisenä päivänä. Sen takia Siellä tulee varmasti. Sen takia tässä itsellä ei olekaan semmoista hirveätä hypeä, kun tää on taas mennyt siihen siirretään ja sit kun pitäisi koittaa se aika taas, niin sit sanotaankin, no me nyt ajateltiin, että vasta ensi vuonna. Kiitti. Hirveän pelottavaa, kuinka paljon tulee niin ennakkoarvotaan hyviä pelejä nyt seuraavan vuoden aikana. Joo, en mä tiedä pelottaako se itse asiassa ihan hauska, koska Pitkästä viimeinen vuosi oli vähän semmonen aika No kuiva vuosi loppujen lopuksi. rebootia. Mut nyt tästä näyttäisi tulevasta pelattavaa vaikka kuinka paljon. Jep. Sony on vielä tulematta. Sony on vielä tulematta ja Joo, toi olisi kyllä ihan hauska nähdä toi 2K uudelleen tuleminen jääkiekkoon, mutta mä veikkaan, että ei tule ihan heti tapahtua. joo, olisi mielenkiintoista näin 2K tuleminen aika monellakin urheilupelin saralla. Ne on kuitenkin ihan eri maailmasta ollut kuin EA. Eikö se ollut niin, että se osa sit 2K-studiosta oli EAlle myytykin sillä hetkellä puolessa? Että sieltä Joo, sai- EA osti ne pois suurimman osan ja potki jotkut pois ja puolet tiimistä vissiin on sitä 2K-tiimiä. Se oli huittavaa siellä NBA:ssa sieltä, kun tosiaan 2Khan oli pitkä aikaa edellä, sitten EA palkkasi sieltä porukkaa hommiin niillä. Pääasiassa Mike Wangin, joka on pääsuunnittelija. Se lähti EA:lta 2 vuoden jälkeen lätkimään, koska se ei saanut tehdä mitä se halusi siellä. Että siellä annettiin vähän ohjeita selän takaa, että teen näin ja näin ja näin. Se ei tykännyt takaisin 2K:lle ja eipä mihinkään lähtenyt sieltä se koripallo sitten menemään. Aika hirveätä se NBA-laiva on ollut viime aikoina. Niin, no siis onhan se nyt vienyt EA NBAta kuin litran mittaa On tossa. todellakin. Siis siitä kertoo jo se, että se NBA jäi se, tai EA luovutti se 1 vuoden, oliko se 14 vuoden suhteen ja sanoi, että ei me julkaista NBA ollenkaan tänä vuonna. Mut kovastihan ne nyt näyttää laittavaa kampoihin 2 vuotta jäljessä sitten. Nimenomaan. Aika lailla saa kirja. Olikohan muuta? Ei oikein muuta. Tässä on jonkin verran aikaa ennen kuin Voidaan me Sonic tietenkin pressi tuossa alkaa. katsella Ile tanssivideoita ja kyllä me toi Ile saadaan Twitteristä itse asiassa löytyy Joo, joo. kannattaa käydä katsomassa. Semmonen pieni lyhyt pätkä sieltä täällä Ennen meitä pimeydessä. sitten kaikki muutkin. Laitetaanko siihen meidän lähetykseen se? Ei. Miksei? Mikä? Mitä? Jos siellä kerran joku pikku naururäkätys on. Ei ollut, Ei se ei, ole. kun se oli jammailuhetki. Koko takarivi tanssi Just Dancein tahtiin. Joo, kyllä. Siellä No hytky mut sehän on syvä laittaa. 10 sekunnin pätkä. No sitä suuremmalla syyllä. Laitetaan loopille se. Niin Sonin pressiin asti. Tässä Sonin pressikin menee No sinne. ei tunniksi saisitte kuule katsella vielä Ile tanssimista. Etusivulle. Joo. Se on... Mä jotenkin en tykkää enää teistä. Lähteekö pois? Ei musta ole kauhean kiva katsoa, kun sä tanssit.
Otatko sieltä semmosen pienen ruudun kaappauksen tuohon lähetykseen? No osaa. Nyt on niinku ihan Meni oikeet viimeisesti. settiä menossa tässä shows. Katsotaan. Joo, Tää on niinku... Mä haluun nähdä sen. Välikevennys. tervetuloa EA:n pressitilaisuuteen tässä justiin. Ja äänestän kyllä. Kiitti Jate, tuli muuten banaanit justiinsa. Non-stop. Ja tupla banaani. Mikähän mun salasana vaan tänne. Voit kertoa se ihan kaikille. Niin, ääneen nyt muistat kertoa. Just silleen Ekalla on oikein. sanoit vaan silleen, että se oli salasana 1, 2. Ei. Tuostahan me se saadaan. Miten tää toimi? Mä unohdin kokonaan, että mä voin katsoa se omasta Twitteristä. Niin voit. Niin. Ne on Sä niin halusit paljon nyt välttämättä striimin kautta, kun sä et osannut käyttää sun Twitteriä. Ei, ehkä mä halusin vaan Ilesut nyt sinne lähetykseen ja jammailemaan. Iceman, älä huoli. Se tulee ihan justiis. Mikä? Kuka? Se video. Hyvä kola. Pääsit juuri minun tasolle. No. Muuten vaan, mutta se ei pitänyt... No menkö nyt tähän suoraan lähetysruutuun, että me ei jaksa alkaa säätää. Niin, se on ihan hyvä. No, hei. Paras paikka. Just Joo, siellä. Siihen keskelle vaan. Gamers. Mm. Ja tosiaan siinä on... Näkyykö se sieltä? Näkyy. Hyvä! Siitä Siinä se, on siitä, MCMX, siitä se jolla on lähtee. vielä Nauttikaa, Lexi ja nauttikaa Ile 11 sekunnista. Feimiä. Niin. Ihan tosi. Oh god. Kato, katsojat lähti kaikki. Ja Twitch-bändi. Se oli siinä. Se oli siinä, se oli tommonen nopea. Koska se alkaa tää. Noniin. No niin. Huomatkaa, en ollut aina kuka jamma. Niin... Ei, kyllä siellä koko takarivi oli vauhissa. Pasi vaan leikattiin tossa niinku tälleen törkeästi pois. Kiitti jätkät. Se on päätoimittajan etuja. Kyllä. Meidän toiminnanjohtaja ja päätoimittaja on selkeästi tommonen tiimi. Ei haettiin se, että se on hyvä fiilis vaan. Ei, meillä on oikeesti ihan hirveä kauheita tässä näin. Ollut koko yö taas. Ja tulee olemaan. Ei täältä No, pois ei pääse. siis- Ei täältä pois pääse. Mäkin haluan potiin. Tää nyt ei oo. Äänet taitaa löytyä Twitterin puolelta videosta kuitenkin. Joo, äänet löytyy Twitterin puolelta sitten. Niin, no. Onko mikä se on? Live Gamersin retweettaavana on. No se. niin. Joo, siis eihän nää mikään ei jää salaisuudeksi kyllä. Joo, ei todellakaan, ei tässä porukassa. Miksi se on? Mun Joo, täällä on vähän Twitterissä bileitä on niin tossa. kuin noin 95% Marian twiittejä. Hei, mä oon Varsinkin tänään tossa twiitannut Mäsöiden yli 100. kohdassa. Tossahan se Niin, oli. mulla on niinku kautta aikoin vaan joku 500. No, pitäisikö meidän Ei, mulla ottaa? on koska 20 tonttua rikki. Otetaanko me pieni Paikka breikki pikkuja. tässä näin, joo. Joo, Palataan. otetaan Hei, ennen 4 pikku breikki ja about tunnin päästä. tunnin päästä. Jatketaan Sonin parissa. Hei hei. Hei hei. No niin, katkaistaan ja laitetaan uudelleen päälle. Ja sit katkaiset ja taas laitat uudelleen päälle.